Työn kolminaisuus on myöskin. Tästä voidaan sanoa meille kaikille, niin kuin tiedätte, rakkaitavat lapset, vaimot, kaverit ja kuten sanottu, jos viimeisiksi sanoikseen vaimolle voisi jollain tavalla evästää. Minä rakastan sinua, pidä huoli lapsista ja älä ole Aulis Pertille. Tämä on paljolti sitä, mistä se silloin joskus lähti. Mun kaikki paperit on siellä takana. Tarviiko täällä joku muut? Se on varmaan järjestyksessä. Rockibändet ja urheilijat ovat usein lapsille sankareita. Mutta lapsille on hyvin monenlaisia sankareita tarjolla. Jos oikein korkealle lentää se lentäjän poika, niin hänestä tulee silloin avaruuslentäjä. Avaruusmies. Nyt ja vain.